halogenit halkoöljy soran pintaa. Usein mietin ajamani lastin hintaa. Joskus on komia takuutamo yötä, silloin kiristän vyötä. On helppoa rattiin nukkua, mutta pillerit virkistää. Vatsalaukun ne voi rikkoa, mutta rekkamies vain irvistää. Usein yli suuri lasti, joskus hikon kamalasti, kun aika ei ole tappaa. Mutta tapa, jolla mies leivän hikoilee, on tapa, jolla mies elelee. Mies vain irvistää. Usein yli suuri lasti, joskus hikon kamalasti, kun aika ei ole tappaa. Mutta tapa, jolla mies leivän hikoilee, on tapa, jolla mies elelee. Öljyiset sormet ja karkea kieli, trasselin puhdas on mieli. Tienpinta jäinen, mies rämäpäinen, yllä vain lämpenee. Alia on muhkea, yöbaarin myyjä, tuolla puolella muuramen. Hän on lihallinen nainen, joka lihapiirakoilla yötaipaleella ravitsee. Mies viimeisen kurviin naftaa polttaa ja rehevyttä ihailee. Ja tapa, jolla mies syö ja rakastaa, on tapa, jolla mies elelee. Rekkaa revitään, pajat peritään, kannullinen kahvia on pakko mielle. Aamujen tunneilla perille, kun keritään, yö tuoksuu naftalle ja hielle. Mutta hirviälä tulet tielle. Pienyrittäjä tai toiselle renki, samat yöajot ja löysässä henki. No minun oli velka, kun rekan hankin, yrittäjän vapaus. Jee, mä löysin, löydettiin. Lanteisiin ja niin poispäin.
yhtään en sitä tiedä, että mitä te ajatte ja niin poispäin, mutta semmoinen seikka, mistä tässä nyt itse asiassa, niin oikeastaan sekin taho, kun tänään tosiaan työturvaa puhutaan, niin Pakkasen Petri, joka tuo työturvakeskuksessa näistä kuljetuspuolen asioista vastaa, niin se laittoi tuonne meille juurikin toiseen kuljetusastiaan, että me voidaan turvallisesti viedä ja joku on niin sitä varten, kun tiedetään, mitä se on, niin varustautunut naamareen ja suojapuuhun ja kaikki, niin ei siihen nyt ehkä kannata mennä niin kuin ensimmäisenä mennä jeesaamaan vähän kaveriksi ilman mitään omia suojavarusteita. Mutta näitä ne sitten tuolla näkyy aina silloin tällä. Sitten yksi semmoinen, minkä tuosta otan niin puhutaan nyt se, että muuten tommosia kukaan nähnyt käytännössä. On käytettykin. No. Mitä olette vielä, jotka on tavannut tämmöistä? Hyvä, kun silloin kun toimii. No. Suhteellisen helppo, eikö se ole? Joo. Nopea ja yksinkertainen jalo on kyllä tehdä, että joku toinen on pitänyt. Eli kellekään kelpaa. Eli kustannuksia tulee sitäkin kautta ja sitten tarvii jossain kohtaa jonkun ihan oikeasti osata laskea, että missä se raja kulkee. Et palkataanko tosiaan omaa väkeä vai käytetäänkö sitä vuokraväkeä, minkä perehdyttämiseen menee aina aikaa jonkun verran ennen kuin sitten saadaan tehokas työntekijä. Suojavarusteisiin menee rahaa yömäs. Tai että me saadaan sieltä semmoinen kaveri, millä ne kaikki on jo tullessaan sen, niin sen tuntiin. Tämä on sitten tietysti ihan toinen ja niin poispäin. Että kyllä siinä niin kuin laskennallisesti on aika lailla, voisiko sanoa, että monta monessa. Mutta yksi semmoinen seikka, missä näkyy monesti kanssa, että hassahtaa, niin on tämä, mitä tuolla sanotaan, että puhutaan työjohdosta, niin se työjohtovastuu on kuitenkin täällä tilaajan puolella, sitten ei päästä yli eikä ympäri. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että se valvoo työtä ja antaa palautetta. On tapa, jolla mies elinee. Rekkaa revitään, pajatsot peritään, kannullinen kahvia on pakko mielle. Keritään yötuoksu naftalle ja hielle, mutta hirvi älä tule tielle. Pienyrittäjä tai toiselle renki, samat yöajot ja löysässä henki. No minun oli velka, kun rekan hankin, yrittäjän vapauspankin. Jos ne sosiaalisoi tekis kunnolla sen, nyt ne ees taas vetkuttaa. Pienemmät koittaa kitkuttaa ja isommat vetkuttaa. Olen työtänyt mä kättä oikeutta kysymättä monet kerrat herrain paskaan. Ja tapa, jolla mies lyö ja nurin.